Tervetuloa After Game Showmiin. Mennään suoraan pressitilaisuuteen. No nythän tietysti ei hymyilytä niin paljon niin kuin tuolla liigan tiedostotilaisuudessa hymyilytti, kun Atunkaan oltiin samassa kuvassa. Hymyiltiin molemmat ja nyt kaksi peliä on pelattu ja me ollaan hävitty molemmat. Ensimmäinen erä oli TPS tuli kovaa ja sitten siinä oli sitä pleksihässäkkää ja kaiken näköistä ja oltiin selkeästi jäljessä. Mun mielestä toinen erä me vietiin ja sitten siihen erän loppuun tuli jäähy ja TPS siitä teki 2-0 ja kolmas erä oli sitten aika ympäripyöreä se alku, että 2-0 tilanteessa me saatiin rankkari, siinä me olisi maalilla tultu 2-1 ja varmaan olisi muuttanut vähän pelin säveltä ja sitten sen jälkeen me saatiin vielä ylivoimakin, mutta ei onnistuttu siinä ja yleensä kun sä saat paikat, etkä tee maaleja, niin vastustaa sitten rankaseen ja totta kai meidän piti avata vähän peliä ja sitä kautta TPS sai muutaman hyvän vastahyökkäyksen ja loppulukemat on 4-0, että ei tässä tyytyväinen voi tietenkään olla. Mutta siinä lyhykäisyydessä. Yes, kiitoksia. Hatu, onnea voitosta. Mites omasta mielestä peli eteen? No kiitos. Ei tämä nyt kauhean jääkiekkospektaakkeli ollut, mutta eikä tyylipisteitä, mutta sarjapisteet tietysti lämmittää täällä kotona pitkästä aikaa. Ja niin kuin tuossa Tomek sanoi, niin kyllä tuossa toiseräs oltiin pulassa ja oli huippumaalitekopaikkoja. Sportilla itse sakattiin tuon kiekon kanssa. Ja sitten tietysti ratkaiseva oli tuon Georgievin rankkarikoppi, mikä oli mun mielestä se kaiken tärkein tuossa johtoasemassa. Erikoistilanteissa oltiin hyviä tänään. Alivoimat tapettiin tosi hyvällä tai 100-prosenttisesti. Ja pari YV-häkkiä ja muutama sitten ensikertalainen maaliteos. Tällä kaudella ne on nyt pankissa siellä ja se auttaa sitten varmaan jatkossa. Jatkossa sitten toivon mukaan. Sitten en mä tollaista oikeastaan kyllä nähnyt oma ura-aikana, että varmaan pleksivaihdon maailmanennätys oli hitaudessa. Kyllä nyt jonkunnäköinen valmius pitäisi olla näissä tapahtumissa, niin ettei tämä nyt varmaan eka kertaa, että tällaista voi tapahtua, niin kerkäsi käydä hyvin vessassa ja hakee vissu. Kiitos. Kiitos. Voisin Atulta vielä kysyä siinä, niin kuin Tomekin mainitsi, niin Sportti pääsi hyvin toisessa erässä pelin mukaan, niin ne otit aikalisen toisessa erässä, niin mitäs kävitte pelaajien kanssa läpi? No vähän semmoista fokusta siihen, missä ollaan menossa, että kannattaisi varmaan ensin huolehtia tuon oma alueen puolustamista mies miestä vastaan. Ja sitten tietty myös kärsivällisyys, ettei ruveta sekoilemaan enempää, niin se oli se viesti. Yes, kiitoksia. Sitten arvoisa media, tuossa teidän kysymysten vuoro. Itse asiassa joo, aika lisää mä käsin kysyä, että tämä peli on tällä kaudella aika tyypillinen, fokuksen katoaminen on syy. Että yhtäkkiä se on vähemmän kontrollia, se onkin pienemmän. Joo, siinä on kaksi syytä, että meillä on tämä vaiheessa tämä meidän juttu ja se näkyy välillä. Sitten täytyy ottaa Sportti, oli ihan tosissaan ja pelasi perkeleen hyvin. Että se vie vähän fokusta kanssa. Toinen kysymys vielä, sä olet ainakin Pikkarainen pois tällä hetkellä. Joko hänet loppuviikolla saataisiin takaisin? Ei ole vielä tulossa. Minkä tyyppinen aikataulu sen voisi suurin piirtein? Muutamasta viikosta puhutaan. Että Olve ei ole kuitenkaan leikattu. Tämä on kerrottu sen. Ei. Voisin kysyä Seliniltä. Niklas Freeman pelasi aika kovan itseluottamuksella. Mun mielestä nousi ehkä eniten esiintäjien joukkueesta. Tässä kommentti hänen pelistä. No kyllä oli vahva esitys molempiin suuntiin ja semmoinen raikas tuulahdus oli jo Raumalla hyvä. Pelasi Erosen kanssa hyvä vahva peli niin kuin muutkin. Muutkin parit, mutta nousi kyllä hyvin esiin ja sitten sai vähän ylivoima-aikaakin tänään. Eli muuta kysyttävää, niin päätetään leisitilaisuus tähän. Kiitoksia paljon. Kiitos. Harri Tikkanen, 4-0 voitto, upea sellainen. Mitkä on päällimmäiset fiilikset? No hyvä. Pystyttiin puolustamaan aika tiiviisti. Muutaman maalipaikan saa ja Aleksi pelasi tänään ihan loistavan pelin maalissa, että tyytyväinen pitää olla.
Teit itse TPS neljännen maalin, joka oli samalla tämän kauden ensimmäinen liigamaalisi. Miten se syntyi? No, Foku taisi antaa siinä poikittaissyötä. Vähän epäonnistunut veto, mutta silleen se yleensä menee. Et jos se olisi onnistunut, niin tuskin olisi maalia tullutkaan. Perjantaina IFK Turussa vastassa. Millainen ottelu siitä tulee? Yhtä jännittävä varmasti. No varmaan yhtä fyysinen. Sport oli tänään fyysinen ja varmasti sama jatkuu sitten perjantaina. Että innolla otetaan, tästä on hyvä jatkaa. Kiitos paljon haastattelussa, onnea vielä. Kiitos. Nähdään perjantaina IFK-ottelussa.